joukko-osastot ja aluetoimistot ja kenenkään vastuualueet eivät sitten niin enää kohtaa toisiaan. No, emme itse ole tekeneet sitten ajatellaan. Jos sanon tämä hieman yleisemmin, niin totean sillä, että me olemme koko tämän vuoden... Se kertoo tästä mun säästäväisyydestä ihan tosi paljon, mutta se on niinku semmoinen, että mä en voi olla. Mun on pakko ikään kuin luoda nahkaluomisasioista. Joo, joo. Mä oon jopa luonut tällä samalla tavalla nahkani muutaman kerran ihan autossa. Että jos on niinku oikein niinku sellainen tilanne, että sitten kehän on jäädä niinku sinne sovituskoppiin enää vaihtamaan tai jaksa tiekkö niinku riisu tai muuta, niin sitten. Ja se oli mun mielestä todella vastenmielistä. Ja mä muistan, että sen jälkeen me oltiin siellä vissiin vielä muutama päivä, niin mä en edes kattonut. Maybe one day we could meet face to face in a place without time and space. Happy birthday. From the heavens to the womb to the heavens again. From the ending to the ending, never got to begin. Maybe... My hand, I can make...